No niin, morjesta. Bemari E46 alustasarjan asennus jatkuu. Jos et ole tsekannut sitä aiempaa videoa, niin kannattaa katsoa se ensin. Me tehtiin siis viimeksi tuo etupää, nyt jatketaan takapään kanssa. Me laitetaan myös muita, tai mähän olen täällä yksin, vaan mä laitan muita alustan säätöön liittyviä komponentteja ja tehdään myös pieniä modauksia muuta sinne. Välillä hommat menee melkoiseksi koheltamiseksi. Mä käytän välillä ihan uskomattoman paljon aikaa pikkuasioiden kanssa taistelussa ja tulee mietittyä, että kehtaako kaikkea ihan näihin videoihin laittaa, mutta tässä ne nyt on kaikki rehellisesti niin kuin ne oikeasti täällä tapahtuu. Joo, eikä siinä. Mennään asiaan. Lähdetään sitten tekemään tuota takapäätä. Eli otetaan tuo vanha iskari pois, jonkinlaiset vahvikepalat siihen tullaan laittaa varmasti. Mulla tällaiset on jo olemassa ainakin. En tiedä, onko nämä sitten, kai nämä on ihan hyvät. Ja täytyy päättää, tuleeko ne tänne päälle. Jos ne laitetaan tänne päälle, niin ne täytyy varmasti ympäri hitsata. Jos taas ne laitetaan tonne alapuolelle, niin tarviiko niitä sitten hitsata? En tiedä. Katsotaan. No ei jahkailla nyt tätä asiaa sen enempää. Hitsataan ne tänne päälle. Jälkikäteen ajatellen tietenkin olisi ehkä kannattanut tämä levyrakennelma tehdä tähän jo sillä tavalla, että se ottaa ton huomioon. Siellä ne nyt on ja mun hitsaustaidot tuntuu olevan jotenkin siitä kiinni tosi paljon, että saako mukavaa asennon ja hyvin tehtyä. Eli vähän vaativampi tommonen asento vaikeassa paikassa hitsaaminen, niin jälki on kyllä aika paljon jotenkin surkeampaa. Kyllä toi nyt pitää siinä ihan hyvin. Mitäs sitten seuraavaksi? Sitten me lähdetään sama homma tänne, ruosteet. No siellä paljon tuommoista pintaruostetta ja karstaa, sehän tuossa on sytty palaamaankin pari kertaa. Ja maalia sinne, aika hirveän näköistä muuten tässä kohtaa täällä. Putsataan paikkoja ja maalaillaan. Hajukin on muuten ihan mielettömän paha, kun tällainen likainen alustamassa lähtee palaamaan. Joo. Okei. Nyt olisi alustavasti näitä maaleja ja massoja tuosta jo vähän hiottu pois. Saadaan maalit sinne päälle. Korjataan tässä myös yksi tällainen nelikuutosten tyyppivika, joka on tämän sauman tavallaan korkkaaminen. Se on yksi, joka liittyy näihin peräkelkan repeämisongelmiin, eli tämä on se herkkä kohta, mistä se usein repeää. Ja kun täältä lähtee taka-akselilta tulemaan ne voimat tänne koriin päin, ja tämä apurunko on tässä lattialevyssä tässä autossa kiinni, niin ne voimat lähtee sitten kulkee muuhun päin koria näiden
näiden muutaman pistehitsin kautta. Tästä on ihan selkeitä artikkeleita netissä, miten nämä pari pistehitsiä siirtää ne kaikki voimat. Ja kun se tuossa aikansa kitkuttaa edes sun takaisin, niin ne lähtee korkkaamaan nämä pistehitsit, niin kuin tässä on käynyt. Ja tietenkin kehittää ruostetta väliin. Eli tää pääsee joustaan tää sauma. Niin nyt se on tuossa puhistettu. Mä vedän sinne varmaan ollaan pätkähitseillä tai vedetäänkö koko sauma, mutta koitetaan puristaa yhteen. Se on jo tuossa vähän tälleen laajentunut. Ja katsotaan vielä se toinen puoli. Se on vielä niin kuin pahemman näköinen. En tiedä, saataisiko sitä näkymään tässä kamerassa. Täältä päin se siis näyttää tältä. Eli toi yksi pistehitsi on ihan täysin korkannut tosta. Ja nääkin näyttää sillä pullistuneelta. Eli se jää kiinni tosta hitsistä tietenkin, mutta muu osa ympäriltä lähtee venymään. No niin, ihan todella ikävää hitsata tätä kyllä, kun ei nuo pinnat mitenkään niin puhtaita ja sillä voi olla jotain alustamassaa ja jotakin. Ja todennäköisesti tässä pellissäkin on jotain sinkkiä pinnassa, mikä olisi pitänyt siitä poistaa. Ei kuvata nyt lähempää sitä. Semmoisia sähikäisiä täältä roiskuu syliin ja yksi tossa tulikin jo. Mulla on nämä housut, kun on tämmöistä ilmastoitua mallia, niin lensi sieltä ja on jo kalsareihinkin paljon reikä ja sattui ihan aika ilkeästikin ja voi vaan kuvitella, kuin nopeasti tästä pääsi ylös ja tuli aikamoinen steppiesitys ja muutama kirosana tuossa. Mä olen käyttänyt tätä Sikaflexin korikittiä noiden hitsaussaumojen päällä, mutta nyt mä huomasin, että mä oonkin ostanut jotakin aivan muuta. Vahva liima ja tiivistysmassa. No, joka tapauksessa sitä nyt täällä on. Koostumus on aika sama. Toivottavasti maalit pysyy päällä. Laitetaan maalia ja asian sillä kunnossa. Nyt kun maalit tuossa kuivaa, niin voitaisiin kokeilla nämä laittaa paikalle. Ne pitäisi kyllä tuolta lähteä ihan hyvin ilman, että mitään ihmeempiä purkaa. Siinä ne nyt molemmat olis. Täytyy varmaan säätää toi uusi varsi nyt ainakin lähtökohtaisesti suurin piirtein samaa mitä toi oli, toi vanha. Eli se tapahtunee niin, että avataan nämä lukitusmutterit tosta ja lähdetään vaan kiertämään tätä tankoa tosta. Polyuretaani puslien mukana oli tätä rasvaa vielä jäljellä, niin laitetaan tohonkin vähän. No, tämä toinen puoli osoittautuikin paljon vaikeammaksi, eli ensinnäkin tämä pakoputki on tuossa edessä, se nyt ei pahin, mutta kun tämä perä ei ole symmetrinen, niin siis näkyykö se tuossa tällä puolella tuo ruuvi osuu tähän vetoakselilaippaan. Tällä toisella puolella samaa ongelmaa niin kuin ei ollut. Joo. Tää yrittää sitä tuossa väännellä ja käännellä. Eihän tässä nyt mitenkään voi niin olla, että täytyisi perämurikka vielä irrottaa tai jotenkin sitä tässä siirtää, että saadaan tuo yksi ruuvi pois. Katkaistahan sitä ei tietenkään viitti, mulla ei siihen korvaavaa ruuviikaan nyt ole.
Miten helvetissä nelikuutoseen vaihdetaan tukivarsi? No eihän se ruuvi sieltä tule. Eli tossa se on ja osuu tohon vetarilaipan pölysuojaan. Ja sitä kun tuossa vääntelee, niin tää pölysuojakin rikkoontuu. Se olisi niinku vaihtoehtoja varmaan semmonen, että irrotetaan toi vetari. Me tiedän, että mä saan helposti tätä vetarin tumppia vaikka pari senttiä tonne päin. Se irtoaa tästä perästä ihan hienosti. Tai sitten voisi olla sellainen vaihtoehto, että me irrotetaan tää perän kiinnitys täältä takaa. Ja me ei tarvittaisi varmaanko 5 milliä lisää tilaa. Me sen verran nostetaan tätä perää välitystä tässä ylöspäin, että saadaan tuolle ruuville tilaa tulla ulos sieltä. Mä luulen, että sitä me kokeillaan nyt ekana. Sinne se nyt meni viimein. Sitä ei aina uskoisi, miten pieni juttu voi olla vaikea ja miten siihen saa kulumaan sen pari tuntia. No ei tuohon nyt ihan pari tuntia mennyt, mutta täytyy kyllä arvostaa semmoista jengiä, joka näitä tekee rataolosuhteissa keskellä yötä. Tuosta se on mulla täällä tallissa. Mutta joo, toi pää kiinni nyt tietenkin vielä ja se pitäisi olla ihan helppo. Sitten me ollaan kai valmiit ton osalta. Sitten se alkaisi muuten olemaan valmis, mutta löysin nämä tuolta hyllystä vielä. Eli nämä on siis palat, jotka tulisi tonne eteen, tonne tukivarteen ja näillä me saataisiin säädettyä enemmän aurausta. Ja miten tarpeellista se on ja mitä näillä nyt, tekeekö näillä nyt mitään. Mutta nyt olisi varmaan se H-hetki laittaa ne, jos ne meinaa laittaa, kun kaikki on tässä auki ja levällään. Menihän se sinne viimein. Ei ihan helpolla. Ja oli nämä jarruletkutkin tuossa jo aika pinkeellä ja oli vähällä, että piti jo satulottaa irti ja sitten ehkä olisi pitänyt toi alempi tukivarsikin olla siinä irrallaan, niin se olisi mukavammin kääntynyt tossa. Mutta joo, se on tosiaan tällainen systeemi, se menee tonne poteroon ja sitten sitä kun etupäätä tuossa pystyy tuolla tavalla siirtelemään näiden säätövarojen puitteissa, niin saadaan tätä taka-aurausta sillä. Ja näissä versioissa on vähän niin kuin enemmän kuin näissä alkuperäisissä säätövaraa. Menihän ne paikalleen. Nyt saadaan viimeinkin, päästään tekemään sitä, mitä tässä oikeastaan alun perin alettiin tekemään, eli laittaa nämä tolpat paikalleen. Ei pitäisi olla mitään muita esteitä kyllä sille enää. Mennäisikin mennä vähän väärinpäin tonne, eli näissä seteissä ei ole tää ei ole niinku tavallaan keskeisesti tässä tää pallo. Jotenkin mä ajattelin, että tää menisi niinku lähemmäs sitä sisäreunaa, mutta itse asiassa sillä on varmaan
koska tässä on tää jousi, niin haluttu tehdä vähän lisää tilaa. Vanhassa iskarissahan se ei ole halkasijaltaan näin paksu, niin nyt se on tuolla väärin päin. Ja niinpä se ei niin kun mene tarpeeksi sisään, koska se jousi osuu jo tonne koriin. Eli irti ja käännetään ympäri. Se sitten loppuviimein sen ihmeempi homma oikeastaan ole laittaa. Näitä ei kannata ylikiristää. Toi saattaa korkata helposti tosta. Kaikki näyttäisi nyt sopiva ihan hyvin sinne. Kaikki on myöskin ihan siinä perussäädössä, eli suoraa paketista. Mitään ei ole tehty niille, eli katsotaan miltä se näyttää ja tehdään vasta säädöt sitten. Sitten vaan sama homma toiselle puolelle. En nyt jaksa sitä erikseen tähän dokumentoida. Nyt on myös kuskin puoli laitettuna. Mutta tässä pohdiskello vielä. Tää varmaankaan ei mitenkään niin kuin automaattisesti ole parempi tai tämmönen true coil-tyyppinen. Eli nyt kaikki voimat tulee menemään sitten tämän tornin kautta sekä yksin tämän ruuvin läpi, kun ennen tuolla oli kuitenkin jousi, joka oli viemässä niin kuin voimia tänne auton keskiosiin tänne lattialevyyn. Joo, ehkä vielä otan tästä vanhasta juusta ainakin tämän pohjalyöntikumin ja laitan sen tohon. Tosi varmasti siinä vaiheessa, kun jos tulisi semmonen pohjalyönti, niin se todennäköisesti katkaisisi tämän koko tukivarren. Mutta joo, mulla nyt toki tilanne on vähän niinku tietenkin vähän parempi kuin ehkä ihan perus katuliikenneautossa, eli mullahan tää torni tosi paljon vahvistettu ja kaikki on kytketty ja hitsattu toisiinsa. Sekä toi pää nyt tuli vielä vahvistettua, eli varmaan se ihan hyvin ottaa nyt voimia vastaan. Mitäs sitten seuraavaksi muuta? Ehkä me tässä välissä lyödään renkailleen tää auto ja voitais laittaa joku tämmöset vanhat vanteet tähän alle ja auto niiden päälle ja ruvetaan siinä säätään pyöränkulmia. Tähän, jos me madalletaan nyt sitten vähän tätä autoa, niin mä en enää pääse edes niitä raidetangon päitä säätämään, koska se oli viimeksikin jo aika ahdasta, että sinne mahtui edes sinne alle sen verran. Niin joo, en oikein muutakaan keksi sille. Otetaan nyt jotkut renkaat alle siihen vaan ja lähdetään säätämään. Tässä muuten näkee sen, nämä on siis 225/45 ja nämä on 50. Iso halkasia ero. Mutta ei se haittaa, kyllä me nämä Linlongitkin, ne on siis väärää profiilia, mutta kyllä ne sinne varmaan mahtuu pyöriin ja kyllä me nekin suditetaan loppuun. Etupää näyttää tuossa alustavasti hyvältä. Jotenkin uskon, että tää ei tule laskeen tarpeeksi alas ja kun en jaksa monta kertaa sitä tunkkailla, niin mä luulen, että mä otan heti suosiolla tästä vaan renkaan pois ja pudotan vielä alemmaksi. Toi tulee jäämään kyllä korkeaksi. Muuten näyttää ihan hyvältä, eli kun auto on ilmassa, niin ei enää renkaatkaan tipaha puoli metriä alaspäin. Mitään ohjeitahan tässä ei mukana tullut, miten näitä pitäisi säätää, mutta eihän se ole, kun toi auki. Sitten me vaan kierrätään tätä koko hommaa sisäänpäin tänne.
jotta saadaan toi korkeus edes alustavasti sinne päin. No, katsotaan miten käy. Se jo melkein on niinku pohjassa. Eli tonne se tulee toi kierre ja ihan lähellä muutama millivaille pohjassa. Perhana kun on kerännyt pysäyttää. Ja toi tunkki tuohon vararengaskoteloon niin pahasti kiinni, että se on nyt siinä. Tai koittaa avittaa toisella tunkilla. Muutenkin voi olla toi keula nyt tietenkin vaikea saada. Tää meni vähän tämmöiseksi pelleilyksi, että miten mä saan noi pukit tuolta alta pois. Ja se on tosiaan tuolla rungon alla kyllä tukevassa paikassa nää yksi pukki. Eli tuolla. Luulen, että me saadaan se kyllä ihan hyvin pois. Se on vähän niin kuin mä arvelin ja olen tuossa kuullut, että toi perä, tässä peruskoilisetissä toi perä ei ihan hirveän paljon laskee. Ja niin kuin tuosta katsoo, niin perähän on aika korkea, keula ehkä vähän liian matala tällä hetkellä. Ainakin jos me ei levitetä noita lokareita. Se tulee osumaan tuo rengas tonne ja varsinkin niillä vähän isomman halkasia kumeilla. Mutta joo, perään saa siis pudottaa kyllä, se nyt jo silmällä näkee tosta, että sen saa varmaan pudottaa ihan pohjaa. Sinne jäi se pari 3 milliä, no ehkä 5 milliä, en tiedä, varaa. Ihan hyvältähän se nyt näyttää. Ja tässä vielä maksimikäännöt. Toi nyt tuohon vähän se, tämähän on paskana muutenkin. Raapii. Mut joo, rengas mahtuu aika lähellä se tossa on, mutta hyvin pyörimään. Ei oo mitkään jarruletkut. No. Ei mitkään jarruletkut tai muutkaan ahista siellä. Nyt on uusi päivä ja asia on vähän tutkittu ja kyllä me ihan oikein ne tonne on laitettu. Eli ei ole koskettu jousien esijännitykseen. Niilläkin me saataisiin tietenkin autoa tippumaan alaspäin, mutta niin ei saa tehdä. Eli perää mä vähän lisäsin vielä, otin ne kaikki säätövarat siitä, mitä siitä oli saatavilla. Eli se on nyt niin alhaalla kuin sen saa. Se näyttää tolta. Ihan pienesti ehkä pettynyt siihen, että siinä ikään kuin säätövara loppuu. Mä luulen, että toi ajokorkeus on ihan hyvä noin, mutta silti mä olisin halunnut, että mä voin valita sen, onko se noin vai vähän matalempi tai mihin mä sen laitan. Mutta nyt se on ikään kuin olosuhteiden pakosta sitten, se on tossa, se saa kelvata. Eli annetaan sen olla. Mitäs muuta? Niin tietenkin jos oikeaoppisesti säätää noita koileja, niin pitäisi ottaa siitä se jousi pois paikaltaan, katsoa miten se pyörä menee ja missä se on sen yläasennossa ja tarkastaa kaikki ne
stopparit, että ne on kohdallaan. Mä nyt en näe sille oikeastaan tässä tarvetta, koska tuo perä on niin korkealle jäämässä kuitenkin, että se ei mitenkään, mä en usko millään, että se tulee pohjaamaan missään vaiheessa. Sen sijaan tätä keulaa varmasti vähän nostetaan ylöspäin. Siellä johtuen tietenkin tästä lokaristakin, kun se on tällainen, niin se tuohon nyt vähän raapii, eli ihan repimällä tuosta vähän ulospäin. Ja ehkä me laitetaan joku muovilokarit tuohon vielä lisäksi, niin ei siitäkään pitäisi tulla ongelmaa. Joka tapauksessa vähän voidaan sitä nostaa tuossa. Joo, olisi aika iso vaiva ottaa nyt ne jousut pois ja alkaa sitten tekemään. Kyllä me jossain välissä voidaan sellainenkin tehdä. No tässä tuli käsiteltyä nyt koilija-asennus ja kaikki myöhemmät säädöt ja sun muut, mitä tullaan näille tekemään, niin on sitten vähän eri juttu. Ajokausi lähenee, kannattaa tilata kanavaa ja katsoa, miten tällainen amatööri pääsee tällä autolla vauhtiin ensi kesänä. Morjens!